Alscher ensimmäisenä kiekkoon. Tästä pääsee nyt Ken Jäger karkuun. Jäger harhauttaa, pelaa loistava syötö toiselle puolelle ja siinä on tämän ottelun ensimmäinen maali. Simon Knack maalin tekijänä. Olipa erinomainen peli Jägeriltä. Joo, ja tässä nyt tää 3 viivapelaaminen niin ei ihan samaan lähtöön päässyt, eli oli vähän seisova. Tuossa hyökkäys siniviivalla oli 2 pakkia ja tietenkin 1 hyökkäjä. Niin ei kyllä missään. Tässä huomataan, siinä on 3 ihan selkeästi, niin 1 luistelee täysin ohi ja taustalta tulee vielä kovassa vauhdilla. Ei saa kiinni millään. Ja tätä varten heillä oli 3. Kyllä. Mutta se tuhottiin. Kyllä. Ja tässä Ken Jägerin erinomainen peli. Ja siitä viimeistelee sitten Davosin Simon Knack tämän ottelun ensimmäisen osuman. 7 kautta ja 240 Sveitsi. Itse kiekko jää siihen pelattavaksi. Sveitsi johtaa 2-0. Pius Suter maalin tekijänä. Joo, ja Zitliski otti kädet pois taskusta ja otti kupongin esille. On ehkä aika. On tullut aika. Ja nyt piirretään. Ja hän on erittäin tarkka siitä oma-alueen puolustuksesta, mutta tämähän murenee nyt ihan täysin. Mistä tehdään maali edestä? Pelaamalla sisään kierretään maalia ja tässä pitäisi olla tsekit oikein hyviä. Mutta niin vaan 1 mies pyörähtää väärää paikkaa ja toi piti olla ylimiehitetty tsekeillä. Tässä jää niin sanotusti Shotka lopulta työttömäksi, koska siellä on periaatteessa kaikilla muilla oma mies, mutta väärältä puolelta Shotka ei millään ehdi tuohon tilanteeseen, eikä varsinaisesti ollut niin kuin hänen. Ja nopea kääntö hyökkäysalueelle taustalta. Otetaan mukaan Biaska ja peli on 3-0. Se oli nopea kääntö ja Tiljo Biaskan ratkaisu on aivan erinomainen, kun tasan 13 minuuttia on pelattu ottelun toista erää. Se on Biaska, jonka niin itse olen myöskin samaa mieltä, että osuiko Bertsin siinä maalin edessä, mutta menikö suoraan maaliin? Tästä nähdään. Erittäin huono vaihto. Lentävä vaihto, kun ne pitää lyhkäistä vaihtoa. Nyt oli todella huonosti vaihto rytmitetty. Se menee suoraan. Olin sitä mieltä, että Bertsi sen sieltä ohjaa, kun katselin täältä selostamon kulmasta, mutta nähtävästi. No joo, en tiedä osuuko sitten puolustajaa vai Bertsiin. Joka tapauksessa kiekko kaivetaan maalista. Kyllä se Bertsille merkitään ja tästä nähdään varmasti paremmin. Se on itse asiassa Shotkan luistin, josta se muuttaa suuntaan, mutta Bertsille se merkitään. Siinä varmasti käydään puhumassa vähän sitten, että kyllähän minä sen pitkän linjan pallo oli asian ilmais. Bäckler ei pääse ohi Veranekista. Sitten Reichel, hänellä on tilaa oikealta edetä, pelaa keskustaa. Tihacek ja nyt on tulossa rangaistus. Siinä ei Sveitsillä oikein muuta mahdollisuutta ole kuin Koukki ja Tihacek tilanteessa nurin Beranek. Ja näin tilanne elää edelleen. Tihacekilta hienot harhautukset ja Kubalik ampuu vain suoraan logoon paluukiekossa. Zabranski, joka ampuu ohi. Siinä oli paikka tehdä jo siirretyn rangaistuksen aikana tuo maali. Erittäin hyvä suunnanmuutos tuosta keskialueelta. Sveitsi ei saanut tuonne linjan taakse selustaa pelattua, vaan jäi tuohon eteen ja siitä saman tien mentiin. Tihacek osoittaa vähän siellä sinisellä henkilökohtaista taitoa siirretyn rangaistuksen aikana. Siitä kaveri sivuun ja loistava paikka Kubalikille. Silloin voikin ottaa vähän riskiä. Kyllä. Jos menettää, niin peli katkeaa vain siihen. No. Nicolas Bäckler 2 minuuttia ja näette sieltä maalin edestä tuon syyn. Tihacek pääsee paikkaan, Bäckler ei mitään muuta mahdollisuutta kuin koukkia. Kyllä siihen osallistuu toiselta puolelta myös Tyler Moy, joka sitten nappaa tuollaisen, ei nyt ihan takavyöotteen, mutta kuitenkin lopulta on se pelaaja, joka kaataa Tihacekin. Tsekki ylivoimalla Zibulka. Mandat ampuu siitä saman tien tuon kavennuksen. Siinä toteaa Tsekki pelaajista Jan Mandat, tuore Tsekin mestari, että tässä mitään kuvioita tarvita. Pistetään kiekko maaliin. Onko ura ensimmäinen maaottelu maali? Uskalla väittää, että on. Olen myös sitä mieltä, että on, mutta otetaan nopea tarkistus asiasta. Se oli hienosti pelattu ja tässä nähdään ylivoimallakaan aina tarvitse välttämättä niin paljon hinkata. Mä ajattelin just älä nyt lähde ampua, kun ei siellä ole maskia. älä lähde. Kato nyt. Ei siellä ole maskia. Ja siitä Kaarelta etukulman. On siinä ehkä aivan vähän oma pelaaja tekee ja se, tästä myöskin Ashleyman
käy siinä Tim Bernin kanssa keskustelua maalin jälkeen. Joo, ja kato, kun omalta pelaajalta meni vielä maila poikki, niin ei se pääse kakkoskiekoille. Mun silmä alkaa miellyttää. Niin ei pelaamisesta, mä ajattelin, että vastustajana. Pakko sitä tarkoitin. Pakko olla. On noteerattava. Ihan pakko. Kyllä se näyttää yllättävän hyvältä. Tsekki on oma tsekkissä. Tuo valmennus on tuolla mun mielestä luottamusta herättävä. Se tulee olemaan myös varteenotettava joukkueessa Saletista. Ondrej Beranek boksiin ja näin Sveitsi ylivoimalle. Ensimmäisen tsekin purun jälkeen Kukan. Malgin alueelle ja antaa siihen Andrigettolle viereen. Näin Sveitsi pääsee hyvin alueelle. Kukan, Andrigetto ja uudestaan Dean Kukan viivasta. Andrigetto. Päädyn kautta Suter sinne takatolppaa kohti. Siellä oli Malgin, siellä oli Riat. Nyt tulee Suter tähän kiekkoon oikea-aikaisesti. Andrigetto vastaan, pistää rystyllä kiekon takaisin ränniin. Kukan. Hyvä haku Andrigettolle ja Andrigetto laittaa kiekon maaliin. Loistava syöttö Malginille ja se tulee tuon muodon läpi. Tuleeko Ismo Lehkonen vähän turhan helposti, koska tiedossa täytyy olla, että tämä on se mitä haetaan. Joo, sitä haettiin, mutta kato kuinka nopeasti Malkin syöttää ton Helmis raipemaisen kovan läty. Se tulee meinaa ihan laaserina tuolta. Kyllä. Ja loistava laukaus nyt Andrigettolta, joka paristi on tässä päässyt jo kokeilemaan. Se lätkytteli, lähti saman tien. Kato, lätkyttää. Ja lähti. Se oli niin pieni liike, Kyllä. niin pieni liike. Eli ikään kuin vähän jopa ehkä epärytmistä tavallaan lähtee. Ja se yllättää sitten kyllä. Check. Jaha. Ei mennä 5-4 vastaan, eli nämä eivät sitten, no nyt sinne tulee vielä sijaiskärsijäksi sitten Sikora. Kyllä, 5-3 vastaan. Näin mennään, Andrigetto. Kiekko päätyy ja Suter hakee siihen Egli. Nyt oli sitten aika loistava torjunta. Myöskin Kvatsalta, se oli osastoa varma maali. Ja näin Sveitsi saa tuon kuvion kuntoon. Egli. Malgin maalin kulmalle, Suter peruuttaa siihen kolmion keskelle. Egli, Andrigetto. Andrigetto päätyy, Suter, Egli. Suter uudestaan, 40 sekuntia menty, näin tulee jälleen tuon muodon läpi ja kiekko maaliin. Loistavasti pelattu. Suter löytää Denis Malginin, joka iskee numerot 5-1 Sveitsille. Nyt Malkkinkin päätti ampua suoraan syöttö. Kyllä. Tuo oli aika hyvä syöttö kyllä Suter. Näin Kovarczyk pääsee rangaistusaitiosta pois. Ja tässä tulee tuo maali uudestaan. Oli hienosti pelattu. Ei mitään jakoa maaliva. Ei mitään. Täytyy vaan toivoa, että joku varusteista sattuisi tietää. Mahdollisimman isoksi siihen ja toivoo, että osuu. Joo. Ei osu tällä kertaa. Sillä on iso merkitys siitä, että äitien päivä, mikä voisi olla paremmin. Rochette voittaa aloituksen ja Bertsi laittaa 6. sisään. Nyt on kyllä sitten Tsekin kannalta alkaa olla jo aika nolo esitys. Tää Bertsi ja Rosetti on mun mielestä sellainen pari, että ne on kyllä löytänyt ja tykkää pelata toistensa kanssa. Hieno maali, ei mitään pois siitä, mutta Sveitsi 6, Tsekki 1. Jos tulosvetoa pelaisin, niin ei olisi ollut minun kupongillani. Mä pistän tän tsekkien raskaan viikon piikkiin. Ne on tehnyt kovasti tuolla töitä. Et nyt on vaan bensatankeista totaalisesti loppu. Aivan varmasti näin. Toisaalta Sveitsi voittaa oman pään aloituksen. Ja Klapka tekee siellä omaa työtään, taklaa Heldneriä ja tästä tulee sitten pitkä kiekko, vielä kerran aloitus.
Sveitsin päätyyn. Simon Seiler, yksi tässä turnauksessa miesten maajoukkue debyyttinsä tehneistä sveitsiläisistä. Vaikka ikää on jo 29 vuotta. Černoch tsekki aloittajaksi. Ja tämä aloitus vielä uusitaan. Linjatuomari siellä osoittaa itseään. Ilmeisesti teki siinä pienen virheen. Ja näin mennään uudestaan. Černoch voittaa Bächleriltä aloituksen. Tichacek. Toimitus ei tule maalille saakka. Bächler katkaisee. Näin on Sveitsillä vielä yksi mahdollisuus hyökätä. Pääty kiekkoon ja Tichacek sen jälkeen pirohtaa. Hän on viimeinen pelaaja, joka